Sä oot nyt saatiin kilpiseen. Aika vain haakoo. Nyt se ei kivä. Koska... Aika hyvä syöttö. Oli hyvä. Nyt Saikkonen tulee taas. No mitä? Mä tein Anteen. Missä sitä tehdään? Mä en kuitenkin Anteen. Nyt sä nauraa noin hammassa. Sulla on aika hyvä pakka, mistä teet sit hammassa takas. Mitä on? Nyt on hiljaa hiljaa. Se on nyllä hyvä. Kävi joka aloittu se 100 olla ja nostaa selän suoraksi. Lähellä. Aika löysää. Vähällä. Se sentterin päässä on aika nauhaa. Se on hyvä, kun sä otat Nadia Saikkosen kertaa. Sitten kun ne kaksi jaksaa sykkii huolelle siitä, vetää nappuhalvalla. Hyvä kolme. No niin. Siitä. Ai! Olis ottanut sen jäädä. Hyvä. Maalivahti muu. Eikä näillä reenikkoja. Reinikka ei ole hereillä. Vittu just